No niin, mollekin se loiskas. Se on lähiöeräkko täältä terve. Omalta pieneltä YouTube-kanavalta. Niin, nythän on semmoinen juttu, että tuli tuomion päivä nimittäin. Mehän tehtiin tuossa aikaisemmin, niin kokeiltiin niin ekaa kertaa niin hampurilaista kiukaalle. Voidaan todeta tämän jälkeen, vaimokin antoi tuomionsa siitä, ei tullut avioeroa, ei lähtenyt lusikat jakoon, ei lentänyt kamat parvekkeelta alas ja sanonut, että suksin Nevadaa täältä, vaan niin jopa tykkäs. Mutta joo, siinä kävi, no vaimo sanoi silleen, että silloin oli se vähän vegesampi versio, eli siinä ei ollut niin paljon lihaa niin kuin muulla oli. Niin, enhän kävi just sillä lailla sitten, että jos olisi vähänkään ollut pitempään, niin sitten se vaimokin sanoi, että sitten olisi niin kuin pihvi mennyt liian kuivaksi ja olisi saattanut ne sämpylätkin mennä. Mutta sillähän ei ollut mitään kostuketta. Mulla oli kato tätä kokin salaista kastiketta, missä ne oli lillunut se hetken aikaa siinä sitten. Niin, joku puoli tuntia, kun ne kerkesi siinä lilluun, niin mä heivasin ne tuonne päälle ja muuta. Ja juustothan sinne tuli ja kaikki muut. Täytyy sanoa, mä oon nyt tuossa maistellut, niin kuin näkyy, omin pikku oravahampain, niin jyystänyt siitä sitten majavan vimmalla ja ja käpytika estosteroneilla ja muuta, joka laittaa takomaan, vaikka ei olisi reikääkään, niin ei sit hittoloosikaan, niin tultiin siihen tulokseen, että kummallekin ainakin maistui ja ei päässyt liian kuivaksi ja muuta. Toki sen saa tehtyä liian kuivaksi ja riippuu kiukasta, lämmöstä ja kaikesta muusta. Hakemalla. Sama juttu kuin biljardin pelusta tai jossain muussakin. Opettelemalla ja tekemällä näin. Niin, mutta hemmetin hyvää on ja niin, vaan sitä tuossa nyt pyörittely välillä pois ja kaikkea muuta ja näin poispäin ja hakenut sitä hommaa. Ja ei, pelkäsin omaanikin, että kun siellä oli aika kiukakivet aika kuumat, että mitä käy ja muuta. Ja sitten mä kattelin lätkämatsia tuossa, kun Suomi pelaa Iso-Britanniaa vastaan, niin johtaa muuten 1-0 tällä hetkellä. Niin, eka erätauko ja muuta. Niin, mä tässä sitten ajattelin, että mä laitan tuonne kiukaalle ja sitten tässä välitauolla teen tämän videon tässä sitten, kun en mä tästä mitään kauhean pitkään jaksa tehdä. Niin, Mutta joo, kiva jos katsoo, että kanavaa, jos tykkää, haluat katsoa näitä Viribandin peukkuu, tilaa kanavaa, ei se sulle mitään maksa. Eikä minäkään siitä nyt mitään kaupallista eikä mitään muutakaan ihmeellisyyttä saa. Mutta niin ihan silleen aika lailla omaksi huviksi näitä tehdään, ettei siinä. En mä nyt oikein silleen julkisuuden kipeäkään olla millään lailla. Niin. Mut hommahan menee nyt silleen tosiaan, että en tiedä sitten. Sitten kannattaa ottaa se, jos et vielä ole katsonut sitä ja käynyt katsomassa tai sitä Lähiön väli erakko kanavaa, niin siellä on myös kaiken näköistä vaikka ja mitä. Niin niin silleen, niin ei tässä sen kummempia. Mä lopettelen tämän videon tähän näin. Terve ja morjes sano omia toisilleen. Niin, seuraaviin videoihin ja katsotaan, laitetaanko tukkaa töttärillä huomenna aamulla ja kammataanko naama ja ajetaanko hiukset. Ja jos lähdetään tonne katselemaan Amerikan rautoja tonne kauppaan, ei Kaupatori, no menee niin Kaupatori ohikin, Senaatin torille ja kuuntelemaan vähän Rockettiroilleria, niin sillä lailla siellä oli se joku American Beauty, ei kun Pre-Park, ei kun mikä hemmetti, joku Paradise joku. Sinne tulee Ruotista autoja ja jostain muualtakin ehkä. Siinä on yksi idea, aika kova idea. Mutta ne tulee sitten sille Lähiön välierakkokanavalle. Eli sitäkin kannattaa vähän välillä seurailla. Ja
sinne voi tulla sitten kaikki noita juttuja ja näitä. YouTubestahan ne löytyy ja tai siis hakusanalla lähiön väli erakko väli 2 löytyy nämä kotikokkailut tässä sitten ja sitten noi löytyy sitten ihan tai siis se lähiön väli erakko, niin sieltä löytyy ne kaiken näköistä. No on sielläkin kokkailu, siellä on savustuksia ja kaikkea hassua juttua, pizzakakkuu on tehty savustettuna ja vaikka ja mitä kun sitä oikein selailee. Se on nyt vähän päätetty, että se jäisi niinku reissukanavaksi enemmän sit se. Mutta katsotaan, siellä on telttailu, leirielämää, siellä on... Katso itse. Katsomalla tiedät. Niin ei tässä mitään, niin katsotaan mitä tulema pitää ja pysykää tutkalla ja hutkalla ja vaihda peukkuu, vaihda kelloa, niin tiedät missä mennään ja kaikkea muuta. Mäkin tiedän, että joku on sentään tykännyt sitten jostain jotain muuta. Niin. Nyt sanottiin, että ei tässä nyt kuuluisuudenkipeitä olla, mutta ehkä se nyt olisi ihan tyhmää ihan vaan itteensä varten tehdä näitä. Kyllähän mä itse ainakin tällä vaan huvitan, ettei siinä mitään. Hei, mä syön ton, rupeen kattoo lätkää, saudon loppuu ja noin poispäin. Niin seuraaviin videoihin ja seuraaviin tunnelmiin. Lähiöeräkko kiittää, kuittaa ja maastoutuu ja näin poispäin.